Tervetuloa jälleen kerran tänne tallille. Tällä kertaa mä näytän teille, että miten lyhennetään ketjut sopiviksi. En siis suoraan sanoen muista, että onko ikinä koskaan milloinkaan videolla näyttänyt, että miten ketjuja lyhennetään, tai miten mä tykkään niitä lyhentää, mutta nyt olisi ainakin ihan kokonainen lyhyt video sille omistettuna. Siskon mopediin tarttisi tästä uudet ketjut, eli käytiin kaupasta hakemassa tämmöiset ihan tarvikemallin ketjut, 420, ja muistaakseni pituutta näillä taisi olla 140 lenkkiä, jossa se varmaan lukeekin, mutta siis siinä kävi niin, että nämä on aivan liian pitkät, ja mopedi on kotona Tampereella, niin siellä mitattiin, että mikä on se sopiva pituus sille ketjulle, ja nyt se pitäisi lyhentää. Tarvikkeet, mitä tähän hommaan tarvitaan tämän ketjun lisäksi, niin on tässä pöydällä, eli aloitetaan sillä, että laitetaan työhanskat käteen, nämä on hyvä olla. Ja mitä muuta suojavarusteita, niin kuulosuojaimet ja silmäsuojaimet, ne on ehdottomat. Sen lisäksi tarvitaan sitten varsinaisia työkaluja, vasara sekä tämmönen tuurna. Eli tässä on tämmönen terävä kärki, tällä saa sitten sen pinnin napattua siitä auki. Mä näytän teille, miten se hoituu. Ja sen lisäksi tarvitaan myös kulmahiomakone, eli toisin sanoen rälläkkä. Ja tässä onkin aika hyvä tää laikka, vai mikä tää levy onkaan, niin tällä saa hyvin tehtyä. Ja homma alkaa sillä, että mä laitan tästä nyt vähän näitä ylimääräisiä sivuun, eli noita ei tarvita vielä. Mutta avataan täältä vaan tää ketjupaketti nyt seuraavaksi. Siinä on tosiaankin silloin Tampereella merkattu jo, että mistä kohin se pitää laittaa poikki. Se merkki on täällä teipin alla ja siinä on tommonen narun pätkä. Eli tiedetään ainakin, että mistä kohin se pitää katkaista. Viilapenkin unohdinkin mainita, mutta siihen tää tosiaankin laitetaan kiinni. Että pysyy varmasti sitten ketju paikallaan. Katsotaan, miten sen sinne sais. Ja ketju kun lyhennetään, niin on oleellista katsoa, että mistä kohin se pystyy lyhentämään. Mutta tässä tapauksessa tää on nyt se lenkki, mistä sen saa pois. Eli täällä tämänpuoleinen nippa tästä, niin tää pitäisi hioa seuraavaksi vaan pois. Tässä vaiheessa laitetaan siis suojalasit sekä kuulosuojaimet päähän tällä tavalla. Ja nyt voidaankin ottaa tuo rälläkkä käyttöön ja alkaa hiomaan. Ja mä laitoin kameran vähän turvaetäisyydelle, niin ei käy mitään ainakaan sen suhteen. Eli rälläkällä täytyy tosta vaan hio tää niinku tapin pää pois ja yleensä mä hion sitä niin paljon, että tuo näkyy tommonen metallirinkula. Mä en tiedä miten se kamera näkyy, mutta tossa näkyy tollanen pieni rinkula. Eli siitä se voi nyt sitten napauttaa kohta katki. Mä oon aina itse käyttänyt tähän rälläkkää tai semmoista hiirihiomakonetta, mutta periaatteessa tämän pystyisi tekemään kyllä ihan vaikka rautasahalla tarvittaessa. Tähän operaatioon on toki olemassa ihan oikeitakin työkaluja, mutta en oo viittis osta hankkia, kun se hoituu tällä tavalla näin helposti. Ja nyt pistetään tänne vaan kuulkaas tää tuurna paikalleen ja sitten taas kuulosuojaimet korville ja aletaan naputtelemaan tappia tuolta pois, niin sit saa noi ketjut kahteen osaan. Eli ensin vaan varovasti. Tosta se lähtee pikkuhiljaa liikkeelle. Se on yleensä aluksi vähän jumissa, mutta siitä se lähtee kun napauttaa vaan. Nyt se alkaa kuulkaas menee sieltä läpi. Ja noin ikään sieltä lähti se tappi pois paikaltaan. Eli tää ylimääräinen ketjun pala näyttää tältä. Ja nyt sitten tää juuri katkaistu ketju, se on tän näköinen. Eli tohon voi laittaa sitten vaan ketjulukon kiinni tää toisesta päädystä. Eli se voi vaan laittaa noin. Eli nyt on kuulkaas ketju katkaistu. Näin ikään sujuu siis ketjun katkaiseminen. Ei ole mikään kauheen erikoinen toimenpide, kunhan löytyy vaan viilapenkki ja sitten toi rälläkkä. Sillä se hoituu aika helposti. Ei tolla tee mitään, se voi heittää suoraan pois vaan, mutta tässä on nyt kuulkaas hyvä ketju, joka kestää varmasti mopon tehot ja on nyt sopivassa mitassa. Eli mun täytyy laittaa se vaan tonne pakettiin ja lähettää Tampereelle siskolle, niin hän saa löytyä sen mopoon kiinni. Mutta tää oli tällainen lyhyt tutoriaalimuotoinen video, että miten lyhennetään ketjut. Ei ole välttämättä se kaikkein paras tai oikein tapa, mutta tällä tavalla se homma on ainakin mulla hoitunut tässä jo useamman vuoden. Jos teillä on nyt hyviä vinkkejä, että miten te teette tämän prosessin yleensä, niin alakerrassa löytyy se kommenttiosio, eli sinne saa siis tykittää kyllä toden teolla kaikki parhaat ideat sekä vinkit, eli kiitos videon katsomista, lyö ihmeessä kanavatilauksia, jos et ole tilannut, eli näin kuvi, näin tunnemmin. Kiitti, hei!